Tervetuloa Ravitsemuspaino- ja kehourheilussa podcast-sarjan pariin. Tässä 3 jakson sarjassa keskustellaan suhteellisesta energiavajeesta urheilussa, hyvän painopuheen periaatteista sekä painon optimoinnista huippu-urheilussa. No niin, tervetuloa Ravitsemuspaino- ja keho podcast-sarjan pariin ja tänään meillä on aiheena kehon painon optimointi ja nimenomaan huippu-urheiluympäristössä. Ja käydään vähän tässä läpi, että mistä niin kuin painon optimoinnissa on kyse. Ehkä voidaan tarkastella sitä, että missä tilanteessa on niin kuin järkevää, perusteltua lähteä optimoimaan painoa ja missä lajeissa, missä tilanteessa siitä on ehkä hyötyä ja myös sitä puolta, että missä tilanteessa siihen ehkä ei pitäisi lähteä ja minkälaisia uhkia, riskejä siihen liittyy. Ja voitaisiin oikeastaan aloittaa ihan siitä, että esitellään itsemme. Voisin vaikka aloittaa, eli olen Jaakko Mursu ja koulutukseltani ravitsemustieteilijä. Ja tehnyt monenlaisia erilaisia asioita tutkimuksesta, koulutukseen, opetukseen, käytännön työhön. Ja nyt oikeastaan viimeiset vuodet on pitkälti pyörinyt tai työskennellyt urheilutematiikan parissa. Eri ikäisten ja eri lajien kesken. Ja sitten otetaanko sieltä seuraava? Joo, eli Mikkola Jussi. Kihula on ollut parikymmentä vuotta urheilufysiologina ja pääosin toiminut sanotaanko viimeiset 10 vuotta ehkä enemmän tuolla maastohiihto, yhdistetty hiihto, eli talvilajien parissa. Ja mä oon myös Katja, liikuntalääketieteen erikoislääkäri, eli lääkärihommia teen urheilussa. Olen tehnyt muutama 10 vuotta pääasiassa alkuun kestävyysurheilussa, kuten suunnistushiihto, ampumahiihto ja sitten nykyisin toimin Helsingin kansallisen olympiavalmennuskeskuksen vastuulääkärinä, että toimin sitten tosi monissa eri lajeissa ja teen vähän tutkimustakin näistä meille tärkeistä asioista. Hienoa. Tervetuloa tänne keskustelemaan tärkeistä aiheista ja kuinka paljon tämä aihe, jota tänään käsitellään, eli kehonpainon optimointi, kuinka paljon se näkyy siellä teidän käytännön työssä? Onko tärkeä teema vai joku sivujuone? No kyllä sillä tietty rooli on siellä, mutta ei tokikaan kovin iso tällä hetkellä. Mutta käydään läpi tuossa kohta, että mikä rooli tällä painolla ylipäätään on suorituskyvyssä, niin sitä kautta se tulee esille oman työn kohdasta. Ja mun työssä se näkyy oikeastaan eniten silloin, kun se menee pieleen. Tai silloin, kun sitä tehdään tilanteissa, jossa sitä ei pitäisi tehdä. Eli muutenhan se on enemmän niin kuin urheilullinen ja valmennuksellinen asia, mutta sitten just ne riskit, mitä siihen liittyy, niin ne on sitten niitä lääkärille tärkeitä asioita. Kyllä, ja sinänsä voin yhtyä tuohon, että oikeastaan itselläkin toki tehdään sitä harkittua paino-optimointia, mutta aika usein sitten kohtaan niitä urheilijoita, joilla se asia ei ole ehkä mennyt sillain, miten se on ajateltu, että se ainakin teoreettisesti voisi mennä. Eli voitaisiin ihan tietenkin aluksi käydä vähän sitä läpi, että mitä paino-optimoinnilla yleensä tarkoitetaan, ja voisin tietenkin vähän tätä alusta-aihetta. Eli sillähän voidaan tarkoittaa montaakin eri asiaa. Ehkä perinteisemmin ymmärretään, että siinä pyritään vaikuttamaan kehon painoon tai kehon koostumukseen ja sillä pyritään parantamaan suorituskykyä. Mutta yhtä lailla sitten, ja toteutus voi olla semmoinen enemmän, että pyritään nimenomaan rasvamassaa vähentämään, mutta sitten on lisäksi tietyissä lajeissa, painoluokkalajeissa, niin painovetoja. Mutta se, mitä tietenkin täytyy korostaa, niin on se, että joissain tilanteissa se tarkoittaa painon, usein ehkä lihasmassan lisäämistä. Ja ehkä, eli nämä niin kuin 3 semmoista tulokulmaa siihen aiheeseen. Mutta sitten jos mietitään, että vaikka niin kuin teorian kannalta, että painohan on, mä tiedän, että urheilijat miettii sitä paljon, valmennus miettii ja monesti mietitään siltä kantilta, että voisiko siitä painon tiputtamista, kehon koostumuksen muokkaamista olla hyötyä, niin kuinka paljon sitä aiheesta tiedetään, miten hyvin tiedetään, että missä lajeissa, missä tilanteissa ehkä siitä voisi olla hyötyä. Jos otetaan tämmöinen teoreettinen kulma tähän alkuun ensin. Joo, ehkä kun puhutaan painosta ja suorituskyvystä, niin siinä rinnalla pitäisi aina tuoda se kehon koostumus. Ihan sen takia, koska lihasmassa on aktiivista tuottaa voimaa, niin se on ihan eri asia, onko se lihasmassa vai rasvamassa tai mistä se paino koostuu. Ja toisaalta sitten sekin, että ehkä tämmöinen niin kuin rakennekysymys, tai on sekin harjoitettavuuskysymys myös, mutta sillä on merkitystä myös, missä sitä lihasmassaa on kehossa. Eli onko sitä siellä lajilihaksessa vai jossakin muualla, niin kuin sen lajisuorituskyvyn kannalta. Jos mä nyt kärjistän, niin
kestävyysjuoksella on kohtuu turha, jos sulla on isot ja leveät selkälihakset, tosi vahvat ja painavat. Ei se niillä mitään tee. Että niin kuin tämmöisenä kärjistyksenä. Mutta sillä on merkitystä ja sekin pitää huomioida. Ja sitten ehkä isossa kuvassa niin pitää aina muistaa, että painon vaikutus suorituskykyyn se on lajispesifiä ja se on osin myös lajin sisällä tilannespesifiä. Että jossakin lajissa voi olla, vaikka maaston muodot vaikuttaa siihen, että kuinka merkittävä se paino on siinä tilanteessa. Mutta sitten kun me ruvetaan niin pilkkoon tätä asiaa niin siihen teoreettiseen viitekehykseen, niin meidän pitää niin ymmärtää vain perusfysiikkaa, se on se lähtökohta. Fysiikan lakeja me ei päästä pakoon, haluttiin tai ei, me ei päästä niitä pakoon. Eli kun me liikutaan, niin meidän pitää miettiä, mitkä voimat meihin vaikuttaa. Okei, gravitaatiovoima, eli maanvetovoima, sitä vastaan meidän pitää tehdä töitä. Sitten on kitkavoimat, kun me liikutaan, siihen painolla on pieni merkitys. Ja sitten on niin kuin tämä väliaineen vastus tai sanotaanko ilmanvastus, vedenvastus, niin siihen painolla taas on vähemmän merkitystä. Toki kehon koon kautta sillä voi olla taas siihenkin vaikutusta. Mutta että meidän pitää niin kuin joka lajissa miettiä nämä asiat, että miten nämä menee siinä lajissa. Ja sitten jos mietitään niitä lajeja, niin kuin, että missä se merkitys on suurin sillä painolla, niin totta kai vertikaalihyppylajit. Siellähän oikeastaan se ainoa voitettava voima on se gravitaatio, eli se painovoima. Siellä sillä on niin kuin aika suora yhteys. Toki meillä pitää olla lajilihakset, niin kuin, jossa on riittävästi räjähtävää voimaa vaikka korkeushypyssä, että me pystytään tuottaa se riittävä voima, mutta siellä yläkropassa ei hirveästi silloin tarvitse olla. Sitten vaikka joku mäkihyppy, missä taas pelataan niin kuin kehon painon ja sitten sen kantopinta-alan niin kuin kanssa sitä peliä, niin siellä tietysti puvuilla kikkaillaan sen pinta-alan kanssa ja sitten kehon painolla se, että sitä olisi mahdollisimman vähän, että se saataisiin mahdollisimman edulliseksi se suhde. Se on niin kuin yksi hyvä esimerkki, mistä sitten on paljon kevyestä kehonpainosta hyötyä. Sitten kestävyyslajit on ehkä sillain niin kuin aika heterogeeninen joukko. Tietenkin kun kestävyyslajissa yleensä se energian riittävyys on yksi aika tärkeä suorituskykyä selittävä tekijä, niin totta kai sillä on merkitys sillä painolla. Mutta sitten, että mitä se kestävyyslaji on, että onko se juoksu vai kävely, missä mennään niin kuin jalan vai mennäänkö välineellä, niin siinä voi olla aika isoja eroja. Eli juoksussahan me joudutaan joka syklissä aika paljon vertikaalisesti tai liikkuu painopiste, me joudutaan tekemään aika paljon työtä. Mutta sitten jos me otetaan vaikka pyöräily tasaisella, painopiste ei juurikaan muutu, niin silloin sillä ei ole niin iso merkitys sillä painolla tasaisella pyöräilyssä. Mutta taas kestävyyslajissa ne maastonmuodot, jos on ylämäki, niin totta kai gravitaatiotyön määrä kasvaa ja silloin sillä kehon painolla on oma merkityksensä, mutta tasaisella ei niinkään suuri, alamäessä massasta on hyötyä. Eli vaikka maastohiihto on tyypillisesti semmoinen laji liukulajina, että missä se vaihtelee hyvinkin paljon sen maaston kohdan mukaan se painon merkitys. Ja ehkä sitten näiden kahden tai niin kuin hyppyjen lisäksi ja sitten näiden kestävyyslajien lisäksi, niin tietysti painoluokkalajit on ihan oma lukunsa, että niissä pitää olla niin kuin siihen omaan painoluokkaan mahdollisimman paljon lihasmassaa ja ehkä mahdollisimman vähän rasvaa, että me saadaan optimoitua se voimantuotto. Ja sitten taas voidaan miettiä niin kuin vaikka pallopelejä, kiihdyttämistä, jarruttamista, niin siellä taas pyritään optimoimaan ehkä se tehon tuotto-painosuhde hyväksi. Eli se ei ole niin yksi suuntaista se, että onko kevyt vai painava, vaan se riippuu vähän tilanteesta ja näin. Ja ehkä se mulla jäi tuossa sanomatta, että niin kun sitten mitä pitempiin kestävyyssuorituksiin mennään, niin sitten sillä painolla on vielä suurempi merkitys ihan sitten muidenkin fysiologisen tekijöiden kannalta. Eli vaikka pieni kehon koko ja vähäinen rasvan määrä ne auttaa lämmön säätelyssä meitä. Että tämmöisiäkin niin kuin aspektia sieltä sitten voi löytyä, että se on aika moninainen. Ja sitten mitä tuossa oli vähän jo puhetta ennen kuin tämä nauhoitus alkoi, että ainahan se ei tarkoita sitä, että kun paino optimoidaan, että niin kun vähennetään sitä painoa. Toki se on aika usein näin, mutta monesti me joudutaan myös, että isosta massasta on hyöty. Otetaan vaikka jenkkifutiksen linjapelaajat, ne on tosi isoja, koska heillä pitää olla paljon sitä massaa, hitautta, inertiaa, ottaa niitä iskoja vastaan, pitää se linja esimerkiksi. Että se voi olla näinkin. Tai jos purjehduksessa luokat muuttuu, niin voi olla, että jossain toisessa luokassa, kun se joku toinen luokka häviää ja tulee toinen luokka tilalle, niin siinä uudessa luokassa onkin optimaalisempi olla painavampi ja silloin joudutaan hankkia sitä massaa. Tai
painissa siirrytään sieltä noin 100 kilon sarjasta sinne raskaaseen sarjaan, pitää hommata massaa. Että se voi mennä näinkin päin se painon optimointi. Ja ehkä vielä semmoinen aspekti, niin kuin nämä taklaustilanteet, no se ehkä tuli siinä jenkkifutareiden kohdalta, mutta siinäkin on se, että okei, siitä isosta massasta on hyötyä, mutta toki taklaustilanteessa pitäisi saada se iso massa kiihdytettyä isoon niin kuin nopeuteen, että sillä olisi paljon liikemäärää, mikä on taas siinä taklauksessa niin kuin semmoinen etu. Eli aika paljon erilaisia niin kuin aspekteja tähän kyllä löytyy. Et ehkä jos tämä kuulosti sekaavalta, niin se on ainakin hyvä lähtökohta muistaa, että se on hyvin lajispesifiä tilannekohtaista. Eli tavallaan voidaan niin tiivistää, että lajissa pitäisi tehdä analyysiä, että onko siitä painosta hyötyä, tai mikä se painomerkitys on, ja onko kevyemmästä painosta tai isommasta painosta lähinnä, niin tietenkin yleensä tarkoitetaan suurempaa lihasmassaa, niin onko sitä hyötyä. Kyllä. Joo, hyvä. Oikeastaan ennen kuin mennään eteenpäin, niin tuliko jotain vielä mieleen vai edetäänkö? Tuossa olisi sellainen videopätkä, hiihtäjän tarina, Rebekan kokemuksia, niin katsotaan seuraavaksi semmoinen ja vähän sitten kysy mietteitä, minkälaisia herättää. Katsotaan video seuraavan. Ne isoimmat ongelmat alkoi, kun mä olin 20, eli 2019. Mä omin päin aloin laihduttamaan, koska meidän lajin parissa oli tullut just silloin sellaisia hiihtäjiä, jotka oli aika keposia ja ajattelin, että okei, että jos mä haluan pärjätä, niin sit mun pitää olla tietyn näköinen ja mulla ei siis ollut mitään vikaa mun kehossa. Keho toimii ihan niin kuin ok ja näin jälkeenpäin ajateltuna niin ei olisi ollut niin kuin mitään tarvetta niin kuin laihduttaa, mutta kun oli nuori ja vähän tyhmä ehkä, niin sitten niin kuin sitä eli sellaisessa pienessä kuplassa ja halusi niin kuin tehdä kaiken niin hyvin kuin mahdollista. Ja se sitten johti siihen, että siitä tuli niin kuin tosi kontrolloitua siitä syömisestä. Aloin laskea kaloreita ja makroja ja kaikkea. Ja se loppui sitten siihen, että joka päivä mä söin vähän vähemmän ja vähän vähemmän ja vähän vähemmän. Ja sitten lopulta niin tuli se seinä vastaan aika nopeasti, että ylikuormitusoireet alkoi ja tulin kipeäksi. Ja vaikka niin kuin vähän aikaa kulkitreenit, niin sitten aika nopeasti niin kroppa kyllä sanoi myös itsensä irti. No, heräskö ajatuksia? Itselläni ainakin heräsi paljonkin, että haluaako joku aloittaa vai aloitanko itse? No mä voin vaikka aloittaa, että tässähän nyt tuli tietenkin sitten lääkärin ja urheilussa toimivan lääkärin korvaa heti paljon niitä asioita, missä tilanteessa ei edes pitäisi lähteä ja millä tavalla ei pitäisi lähteä siihen kehon tai painon muokkauksen. Että tässä ei ollut edes kyse optimoinnista, vaan tässä oli vain niin semmoisen tietynlaisen ideaali omassa päässä syntyneen ajatuksen hausta, että ensinnäkin juniori-ikäisenä eikä vielä edes maailman huipulla, kun meillähän tässä nyt on lähtökohtana, että me puhutaan ihan siitä äärimmäisestä huippu-urheilusta, niin jo siitä alkaen ja sitten se, että miten tämä on niin kuin mennyt, hän on yksin joutunut sitä tekemään ja se on koko ajan liukunut vähän väärään suuntaan, että tässä on enemmän ehkä kyse niin kuin jonkin tyyppisen, ei sitä nyt haluaisi niin kuin millään tavalla laputtaa, mutta ikään kuin häiriintynyttä syömiskäyttäytymistä sit jo ja niin kuin energiansaannin ongelmia, että tässä ei ole edes kyse painon optimoinnista. Niin. Ja hän on tietenkin siihen ollut syytön, mutta että just näitä varten meillä on tietynlaisia ohjeita, että miten tätä pitäisi lähteä tekemään. Kyllä. Tuliko? Joo, ehkä sillä kun hiihto on itselle sillä tuttu laji, niin tässä niin kuin, ei minunkaan mielestä ehkä olisi ollut tarvettakaan. Ja sitten se, että kun hiihto on siitä mielessä niin kuin, sanotaanko aika armonlenkälaji, että siinä aika isolla painohaitarilla pärjätään ihan maailman huipulla. Että siellä niin kuin on tilaa erilaisille ruumiinrakenteille kyllä ja sitten on sprinttihiihtoa ja on pitemmän matkahiihtoa, että millä on oma vaikutuksensa. Että joo. Tässä ei näytetty sitä koko haastattelupätkää, mutta hän viittasi edellisessä pätkässä siihen, että naishiihdossa niin oli Maarit Björgenit ja muut väistynyt ja tilalle oli tullut sitä hoikempia Jessie Dickins ja muita Frida Karlsson. Et sieltä syntyi semmoinen mielikuva, että pärjätäkseen täytyy olla hoikka. Eli tämmöiset asiat vaikuttaa taustalla, että
ne mielikuvat elää. Ja paino on kuitenkin teemana semmoinen, että väittäisin, että jokainen urheilija miettii sitä jossain vaiheessa. Myös niissä lajeissa välttämättä, missä sillä painolla, ainakaan sillä kevyellä painolla ei ole merkitystä, mutta sitä mietitään, se on yksi teema. Ja ehkä sitten toinen asia, mikä tuli mieleen, että sitten urheilijat lähtee tekemään myös aika siellä lähellä huippu-urheiluvaihetta, niin tekemään niitä asioita itsekseen. Ja sitten se tuloshan voi olla niin kuin kuvatun kaltainen. Just kun mainitsit tässä Jessie Diggins, hän on ollut tosi avoin myöhemmin siitä, että se on ollut hänelle ongelma. Ja voisikohan viimeisenä nyt taas Juha Auki puhunut siitä, että miten se on ollut jossain vaiheessa uraa ongelma. Että tavallaan tietämättä, miten joku hoikka urheilija itse asiassa voi, niin on harmillista, että sitten nuoremmat urheilijat esimerkiksi ottaa esimerkkiä ja sitten vasta jälkeenpäin kuullaan, että eihän se voinut silloin edes hyvin, että sitä nyt ei olisi ainakaan kannattanut seurata. Kyllä. Eli tästäkin asiasta niin silläkin on merkitystä, että jaetaan sitä tietoa, puhutaan niitä asioita. Jessie on tehnyt sitä hyvin avoimesti ja se on ollut tosi hienoa. Mutta kuvastaa myös sitä, että urheilijoilla on haasteita sen syömisen ja painon, että miten siihen niin kuin suhtaudutaan. Ja meidän tietenkin tehtävä on tuoda näyttöön perustuvaa tietoa, että mitkä vaikuttaa ja mitkä ei. Ja tietenkin voidaan tästä niin kuin pienellä aasinsillalla mennä siihen, että missä tilanteissa ehkä sitten painon optimointi voisi olla perusteltua. Ehkä tässä vähän sivuuttiin, mutta jos pyritään vähän tiivistämään sitä. Tästä on laadittu hyviä ohjeistuksia ja linjauksia. Ja ehkä itse niin kuin näen, että mitä nostit Katja esille, että huippu-urheilija huippuvaiheessa. Sitten ehkä sivuuttiin vähän sitä, että täysi-ikäinen. Mutta varmasti tärkeä on myös, jota täytyy niin kuin korostaa, on se, että urheilija on kaikin puolin terve. Ja tietenkin se, mistä Jussi oikeastaan aloitti tuossa, että siinä lajissa sille urheilijalle pitäisi olla siitä hyötyä. Että muutenhan se on vaan niin kuin pyritään tekemään asiaa, eikä niin kuin mietitä, että onko sillä vaikutusta. Että siinä on ainakin muutamia asioita. Tuleeko jotain muuta mieleen? No oikeastaan, sä sanoit täysikäinen, niin mä sanoisin, että valmiiksi kasvanut Kyllä. ja kehittynyt, Kyllä. joka ei yleensä siinä 18 vuoden iässä ole vielä. Ja sitten ehkä se, että urheilijalla pitäisi olla niin kuin psyykkisesti vakaa tilanne, eikä saisi olla myöskään niin kuin sen harjoituksellisen kuormituksen tai palautumisen kanssa mitään ongelmia, koska sitten jos on valmiiksi, jos vähän niin kuin palautuminen ongelmallista tai on ollut vähän ylikuormitusta niin se ei ole, tai paljon sairasteluja, niin se ei ole ehkä se paikka, missä kannattaa lähteä miettimään painon optimointia. Ja sitten yksi tärkeä asia on varmaan se, mistä mikä niissä ohjeissa tulee selkeästi esiin, että pitäisi olla se moniammatillinen tuki. Ja että se pitäisi miettiä se, että hyödytkö sinä tästä ja jos hyödyt, niin onko tässä semmoinen tilanne tässä vaiheessa uraa ja nyt. Ja sitten siellä pitäisi olla se tuki ja apu, eikä sitä tarvitsisi kenenkään yksin miettiä. Joo, kyllä tuossa nyt aika lailla varmaan se viitekehys tuli esille, mitkä ne on ne painon optimoinen niin kuin perustelun edellytykset, että ei mulla hirveästi tuohon enää ollut kyllä lisättävää. Joo, ja tuolla terveydellä ehkä itse yleisesti tarkoitin sitä, että se suhtautuminen, että henkinen hyvinvointi pitää olla hyvä, että kaikki on balanssissa sen terveyden mutta että niin kuin isossa mittakaavassa sen terveyden osalta, jotta se on, niin kuin, koska se kuitenkin vaatii tavallaan kuitenkin sitten, varsinkin jos pyritään vähentämään sitä rasvamassaa, niin se vaatii tietyllä tavalla lisää tekemistä, joka on niin kuin yksi ruuvin vääntö siihen urheilija-arkeen ja hyvä aasinsilta saa siihen palautumiseen, että jos se niin kuin vieteri on tosi kireellä jo entuudestaan, niin se on vain niin yksi lisää siihen. Ja näiden tietenkin selvittäminen on sitten välillä ehkä haastavaa, vai onko, että jos pyritään selvittämään, että onko se urheilijan tilanne semmoinen, että olisi niin kuin tarkoituksenmukaista, onko siihen jotain vinkkilistaa, mitä voidaan käydä läpi, että miten se arvioidaan se kokonaistilanne? Nyt sä katsot mua tässä näin ja harvoin lääkäri on mukana siinä arviossa, kun se usein käydään sitten sen urheilijan ja valmentajan ja sitten mahdollisesti ravitsemusasiantuntijan kanssa. Mutta mun mielestäni siihen vinkkilistaan ehkä kuuluu just se huolellinen urheilijan haastattelu ja ehkä se alkaa jo siitä, että mistä tämä ajatus tähän on lähtenyt. Että onko se lähtenyt urheilijalta, tuleeko se valmentajalta päälle liimattuna, joka ei ole koskaan se hyvä tapa lähteä siihen, jos ei se urheilija koe siihen. Ja sitten tosiaan, niin kun on mietitty, että onko siihen lähtökohdat, niin sitten vielä mietitty se tarve. Mutta ehkä just se, että se terveyden kysyminen ja palautumisen ja sen harjoitustilanteen kysyminen.
Ja sitten tosiaan niin tämä ei ole junioriurheilun juttu, että tämä pitäisikin olla vasta siinä vaiheessa uraa, milloin on sitä moniammatillista tukitiimiä jo ympärillä muutenkin. Joo, ja se tavoite mun mielestä siinä pitää olla siinä paino-optimoissa realistinen, että siinä on niin kuin, että jos sulla on rasvat jo todella alhaalla, niin et sä voi sieltä enää ottaa, se on niin kuin mahdotonta. Tämäkin on tietysti semmoinen. Kyllä, ja sitten jos taas on paino enemmän, niin onko se niin kuin painon optimointia vai onko se yleensähän silloin tilanne. Lähtökohdat on vähän eri, että yritetään tukea sitä urheilijan tervettä syömistä ja muusta, joka yleensä sitten korjaa sitä painotilannetta kanssa. Se ei sitten varsinaisesti ole ehkä sitä optimointia, mutta urheilijoita tulee sillä niin kuin saatesanoilla, he tulee niin kuin minunkin vastaanotolle ja sitä keskustelua muiden asiantuntijoiden kanssa käyty ja sitten se on se, millä lähdetään liikkeelle, mutta sinänsä, että miten se sitten sanotetaan siinä tilanteessa, niin ei ole ehkä se kaikista olennaisin, mutta monesti havahtuu siihen, että eihän tämä ole oikeastaan optimointi. Optimointi viittaa vähän, että kokeillaan tehdä vielä niitä asioita, että saadaan sitä tasoa vietyä eteenpäin. Mutta ehkä niin kuin omassa työssä niin se niin kuin oikeastaan se tärkein työväline on se huolellinen se kokonaistilanteen arviointi. Että vaikka siinä helposti on semmoinen asiantuntijanakin painetta niskassa, että nyt valmentaja ja muut haluaa, että tämä työkalu pitäisi ottaa käyttöön, niin siihen pitäisi käyttää aikaa, jotta voidaan varmistua, koska nämä on kuitenkin sitten, tilanne on tietenkin vähän helpompi sitten, jos niin kuin kaikki tuntee toisensa hyvin, mutta jos asiantuntija ei ole ihan tiiviisti ollut tai työskennellyt sen urheilijan kanssa, niin tietääkö hän varmasti sen, pystyykö suoraan luottamaan siihen kuvaan, mikä hänelle annetaan, että kaikki on hyvin, niin siinä on kuitenkin ammattieettinen velvoite niin kuin selvittää se tilanne, että kaikki todellakin on. Ja tämä on tietenkin se lähtökohta, että lähtökohdan pitää olla kaikin puolin hyvä, jotta voidaan lähteä etenemään. Ja se on niin kuin hyvä se realistisuus, että aika usein ehkä nähdään, tai ei ole tavoitteita tai se on epärealistinen. Että sen painon merkitystä ehkä korostetaan enemmän kuin mitä se niin kuin tutkimuksen valossa niin kuin näyttelee. Että nähdään siinä enemmän potentiaalia kuin mitä se on. Ja sitten yksi asia, mikä aina pitää miettiä, on se vaihe siinä kaudessa myöskin, että semmoisia epätoivoisia muuveja ei ehkä kannata niin kuin ratkaisevalla hetkellä tai ratkaisevan kovan harjoituskauden vaiheen tai vaikka korkean paikan leirin yhteydessä tehdä. Et mun mielestäni semmoinen tyypillinen esimerkki, missä niin kuin kaikki nämä asiat on oikeastaan mennyt pieleen, että nuori ja kokematon urheilija pääsee ensimmäistä kertaa maailmancupkiertueelle lajissa, jossa kierretään pitkään ja sitten yrittää siellä pudottaa samanaikaisesti painoa, koska valmentaja haluaa niin, ilman tavoitetta, ilman ohjeita ja kilpailuissa. Niinhän se on niin kuin tuomittu epäonnistumaan. Niin. Ja yllättävän usein siihen törmää, että tehdään kuitenkin ja sitten ihmetellään sitä hienoista tai suuren mittaluokan alivirittyneisyyttä ja alisuorittamista, että sitten se selitys onkin siellä. Sairastelua, että minkä takia se ei nyt pysy terveenä. Tuossa oli ihan, huomaa, että sinulla on jo ajatus siellä tulossa ja seuraava asia, mutta tuli tuossa mieleen, kun nyt ollaan käyty kuuntelemassa tässä Jyväskylässä hienoja seminaariesityksiä ja siinä oli myös yksi tutkimus, jossa oli oikeastaan tämmöinen, mihin Katja viittasi, että ei pitäisi juuri ennen kisoja tehdä niitä hätäratkaisuja. Et siinäkin oli yksi tutkimus, jossa kuvattiin hyvin se, että pari viikon laihdutusjakso, aika aggressiivinen sellainen, ennen sitten kilpailua vastaavaa tilannetta, niin ei kannata, koska siitä ei ehditä toipua. Et siinä oli laihdutusjakso ja sitten 2-3 päivää tankkailua ja ajatus on, että voidaan tehdä se painopudotus just ennen sitä kilpailua ja sitten tankata varastot täyteen ja suorituskyky on hyvä, niin ainakin kestävyyslajien osalta näyttäisi, että se ei vaan niin kuin toimi. Se vaatii pidemmän aikaa ja hätä ei pitäisi olla se tausta tuuppaja siellä siihen prosessiin. No, tämä olikin ehkä just sitä, että se, niin kuin jos me päädytään kaiken harkinnan jälkeen tähän paino-optimointiin, niin se suunnitelmallisuus siitä ja riittävästi aikaa siihen touhuun. Että niin kuin mietitään oikeasti, milloin se on järkevää, milloin me voidaan olla ehkä vähän negatiivisilla kaloreilla, milloin me ei voida olla. Ja se on sitten enemmän sitä ravitsemusterapeutin tietysti tonttia, mutta niin kuin pitkäaikainen hyvä suunnitelma asiantuntijoiden kanssa, niin se on varmaan se, millä me niin kuin päästään parhaaseen lopputulokseen, jos tähän päädytään.
Ja jotenkin ekstra tärkeää, vaikka se tuntuu hirveän itsestäänselvältä, mutta siinä suunnitelmassa on se tavoite, jotta ei tule niitä tilanteita, kun joskus huomaa, että sit se luisuu sellaiseksi, että se jää päälle ja sit se on niin kuin koko ajan sellaista ehkä heikkoa ravitsemusta, koska se jää ikään kuin päälle se yritys. Näkyykö sulla vastaanottotyössä tai urheilijoiden kanssa? No näkyy, niin. Valitettavasti näkyy, niin. Ja se on usein, se on joko urheilijalähtöistä tai sitten urheilija on joku sanonut, niin. Mutta siihen ei liity semmoista valmista suunnitelmaa. Ja sen takia ne on usein myös niitä urheilijoita, jotka ei ole vielä siellä, kuten puhutaan, tämä on huippu, tämä on ihan huippuvaihe. Tai ne on urheilijoita, jotka ei ehkä ole siellä, vaan tekee sitä omin päin ja niillä on joku ajatus, että painon laskeminen auttaisi minua. Juoksemaan nopeammin tai hiihtämään nopeammin ja sitten se jää ikään kuin päälle, että se on jatkuvaa semmoista pientä heikkoa syömistä ihan sen takia, että ajattelee, että se on niin kuin siellä taustalla ja se ei ole kyllä hyvä. Ja niitä on yllättävän paljon, että se jää sinne ja sitten tavallaan just se, että ehkä palaan siihen, mitä sanoin tuossa aikaisemmin, että vaikka se alkutilanne voisi olla tosi hyvä, mutta mikään ei takaa, että sitä lopputulosta. Että meillä voi olla, että kun tavoite on aina se, että siitä olisi hyötyä, se tehdään terveesti, valvotusti, avun turvin ja se johtaa hyviin lopputuloksiin, mutta oikeastaan niin kun käytäntö näyttää sitten, että se lopputulos voi olla myös sillä toisessa päässä. Ja sen takia mun mielestä se sellainen, niin kun, että se pitää hyvin tarkkaan harkita ja siltikin helposti sivuutetaan ne riskit, mitkä siihen liittyy. Ja sitten se ehkä just se, kun tavallaan sitten, jos urheilija pääseekin siihen tavoitteeseen, niin helposti käy se, mitä Kati kuvasi, että se syömisen rajoittaminen jää päälle ja sitten se yleensä ajan mittaan vielä niin kuin pahenee. Ja sen purkaminen sitten on haastavaa. Ja sitten siinä voi urheilijan osalta käydäkin, niin kuin, että aika monta vuotta menee siihen hukkaan. Ja tästä ehkä, että jos pyritään vielä tiivistämään, käytiin aika paljon sitä läpi, että mitä se edellyttää, että voidaan lähteä liikkeelle, mutta onko jotakin semmoisia indikaattoreita, mitkä niin kun sit heti on semmoisia, että nyt ei ainakaan. Tietenkin helppoja niitä ei ole huippuvaihe ja ei ole täysi-ikäinen ja moni asia vialla, niin että se terveys on kunnossa, nouseeko vielä jotakin esille? Syömishäiriöt ja mun mielestä myös aikaisemmat syömishäiriöt, koska se kyllä altistaa sille, että se ei sit onnistu, se ei pysy hanskassa, juuri hyvin sanottu. Ja sitten oikeastaan myöskin sellaiset, joilla on paljon sairastelua, paljon vammoja tai niitä palautumisongelmia, niin se, jos se siinä vaiheessa se keho on todennäköisesti jollain tavalla jo pikkasen siellä limiteillä, niin ne on semmoisia, että kyllä se terveyshistoria pitää olla hyvin hallussa tässä kohtaa. Eli pitää hyvin tarkkaan selvittää se. Tunnen vaan itse aina se painetta, että siellä voi tulla se taustapaine, että pitäisi edetä tässä ja sitten koetaan vähän turhautumista, jos siinä niin kuin asiantuntija jumittaa siinä päällä. Mutta itse koen ainakin niin kuin asiantuntijana sen velvoitteeksi, että se pitää että mieluummin istutaan sen asian päällä enemmän kuin tarpeen, jotta voidaan varmistua, koska sieltä välillä varsinkin, jos se niin kuin suhde siihen urheilija on ollut niin kuin aika lyhyt, niin niitä asioita tulee sieltä ripotella. Tulee vähän niin kuin kautta rantaa, että on tässä ollut pieniä haasteita ja sitten kun selvitetään historiaa, se voi ollakin tosi että aina auttaa se, että jos se urheilija on, sä olet ollut siinä sen urheilijan kasvamisen mukana siinä, mutta tämä on tietenkin toivottavaa, mutta tietenkään aina ei ole ihan niin kuin realismia. Mutta itse niin kuin näen, jos haluan tiivistää, niin mieluummin istun sen asian päällä ja olen se jumittava tekijä siinä, jotta voidaan varmistua. Minkälaisia keskusteluja muuten urheilijoiden kanssa käy? Mä voin avata hieman, että tässä on joitakin, tai itse koen, että tämä aihe on yleistynyt, tai se ehkä sitten menee aaltoliikkeelle, että sitä on ollut aina, mutta nyt tuntuu viimeisen parin vuoden sisällä, että niitä yhteydenottoja siihen aiheeseen tulee enemmän, ainakin itselleni. Ja sitten käydään vähän sitä keskustelua urheilijoiden kanssa, että tehdään tätä kartoitusta ja pistän vähän urheilijakin aina välillä miettimään sitä, että heillä voi olla paljonkin kokemuksia siitä omasta lajista, että minkälaisia tarinoita siellä on, vaikka on tehty hyvin, niin sieltä nousee yhtä lailla niitä onnistumisia, mutta epäonnistumisia. Niin sitten joskus se kallistaa sen urheilijankin mieltä, että tai ainakin hän tiedostaa se, että tämä ei ole niin ehkä kevyesti otettava aihe kuin mitä on ehkä alkaa ajateltu. Ja osa on todennut sitten jo
keskustelun perusteella, että ehkä tämä ei ole nyt sen riskin arvoinen, niin itse ehkä koen siinä tilanteessa, että tämä oli varmastikin sitten se hyvä ratkaisu. Koska ei voida ennustaa sitä tulevaa. No, mulla ehkä tulee just nimenomaan, niin kuin mä sanoin, että tämä on harvoin sellainen, missä lääkäri on mukana alusta asti, jolloin mä näen ne ongelmat ja vielä usein niin päin, että urheilija tulee ihan toisen asian takia, vaikka toistuvien sairastelujen tai jonkun vamman, joka ei parane tai suorituskyky heikentynyt eikä ole mitään selkeää syytä. Ja sitten kun kaivetaan, niin sitten sieltä tulee esiin tämmöistä, ja usein silloin on nimenomaan lähdetty vääristä lähtökohdista, että siitä ei joko hyötyä tai urheilija ei ehkä ole semmoisessa vaiheessa urheiluuraansa, että sitä olisi kannattanut edes, tai sitten se on vaan lähtenyt urheilijasta tai joku on käskenyt. Mutta sen takia mä ainakin olen tosi iloinen, että niin kuin tässä käydään läpi sitä, että ensin tehdään se harkinta ja sitten harkitaan vielä 2 kertaa. Kyllä. Ja käydään läpi niitä niin kuin plussia ja miinuksia ja milloin sitä ei pidä tehdä myös. Katsotaan se lista läpi ja sitten vasta sinne lähdetään. Niin sitten mun ei tarvitse lähteä purkamaan sitä taaksepäin, koska siinä yleensä menee tosi pitkään, että päästään takaisin tasapainoon. Kyllä. Joo, ehkä semmoinen näkökulma vielä sitten niin kuin tähän, että vaikka me niin kuin onnistutaankin ikään kuin vaikka sen painon pudotuksessa, jos se nyt olisi se painon optimointi sitä, niin sitten pitää aina kysyä se kysymys, että onko se suorituskyky aidosti parantunut. Että kun sitten taas siihen, että varsinkin me ollaan pitemmän aikaa negatiivisilla kaloreilla, niin se harjoitusvaste saattaa heikentyä. Ja se tulee sitten sieltä toiselta kautta se negatiivinen, vaikka muuten periaatteessa kaikki menisi hyvin. Että tässä on niin kuin aika monta kyllä kulmaa, että tässä pitää niin kuin yrittää huomioida ja punnita. Ja sitten semmoinen, ehkä jo vähän hyppää asiasta toiseen, mutta olen huomannut, että jos aika paljon seuraan sivusta, kun on näissä asiantuntijatiimeissä mukana näitä projekteja, niin että lajin sisälläkin niin kuin toisten urheilijoiden on helpompi ikään kuin omaksua ja omata se siihen lajin sopiva paino. Ja toisilla se ikään kuin se, voisiko sanoa ominaispaino, se on vähän niin kuin korkeahko ja sitä on aika vaikea muuttaa. Toisilta se onnistuu helpommin ja toisilta se ei mennä onnistu millään, vaikka kuinka he tekevät asiat hyvin. Et sitten tullaan niin kuin siihen kysymykseen, että kuinka kauan meidän kannattaa niin kuin jatkaa sitä, ikään kuin sitä paino-optimoinnin yrittämistä. Tämän voi sanoa tietysti, että YH:ssa varsinkin se on niin kuin haastava laji, kun pitää harjoitella paljon, yhdistetty joo, pitää harjoitella paljon ja sitten toisaalta pitäisi olla mäessä mahdollisimman kevyt. Niin se on niin kuin semmoinen tosi hankala yhtälö ja siinä on niin kuin kyllä haasteita. Kukahan se laji ylipäätään keksinyt, että yhdistetään mäkihyppy ja hiihto. Niin. Mutta mulla onkin sulle kysymys sitten, kun tässä puhutaan just näistä vaatimuksista ja muista, niin semmoinen, mikä aina säännöllisesti tulee vastaan. Ja mä haluaisin mielelläni sun kommentti siihen, että valmentaja sanoo, mutta tämä on niinku ihan selkeä yhtälö, että tämä tulee kestävyyslajeissa vastaan. Että tämähän on niinku selkeä yhtälö, että hapenotto paranee, jos laihdutat ja olet kevyempi, koska se on millilitraa per kilo. Joo, se numero, tai sanotaan näin, että mun yksinkertainen mieli ajattelee niin, että kyllä se numero varmasti näyttää paremmalta, koska tämä jakolassuun osoittaja ja nimittäjä muuttuu. Mutta paraneeko se suorituskyky automaattisesti, kun se numero paranee? Mä sanoa, että tietenkään hapenottokyky ei ole sama kuin suorituskyky. Totta kai sillä on iso merkitys. Ja sitten sekin, että mitä ehkä tuossa alussa sanoin, että kun mennään ylämäkeen, joo, se ehkä se suorituskyky paranee. Mutta jos sä sitten häviät, niin kuin sanotaanko vaikka semmoisessa hermolihasjärjestelmän suorituskykyisyydessä, kun sä pudotat paljon painoa, niin kun sun nopeusreservi vaikka heikkenee, sä et pysty tuottamaan tasaisella semmoisia tehoja, niin se voi ollakin, että se on plus minus nolla tai jopa negatiivinen. Että ei tähän niin kuin ole semmoista, että teen näin ja varmasti menee näin. Että. Ja tämähän se, oikeastaan se haaste on, että kun paino on vaan se yksittäinen, että sitä tuijotetaan isolaatiossa, ja nähdään sen, niin kuin ne siihen liittyvät muutokset positiivisena, mutta kun se vaikuttaa moniin muihin asioihin. Eli ainakin oma kokemus on, että on urheilijoita, joilla on kehonpaino optimoitu ja se lopputulos on ollut hyvä, mutta sitten on niitä, että se on ehkä toisaalta hyvä, toisaalta huono. Osalla paino ei edes tippunut, jolloin siihen on haaskattu turhaa aikaa ja sitten silloin yleensä taustalla on ollut jotain, niin kuin, ehkä siellä on ollut kuormitustekijöitä liikaa, että se ei ole lähtenyt laskuun ja sitten on osa niitä, joilla tulee pelkästään ongelmia. Eli siis mikä tahansa vaihtoehto on
on niin kuin mahdollinen. Ja sitten se, että urheilija, joka onnistuu kerran, niin onnistuuko se toista kertaa. Mutta että tavallaan siinä, että vaikka kuinka hyvin arvioidaan alkutilanne, niin se voi mennä monenkin eri suuntaan. Ja sen varmaan niin kuin kaikki allekirjoitetaan, että pitää olla niin kuin tosi tarkka seuranta siinä. Että toteutus tietenkin fiksu ja se niin kuin, vaikka niin kuin kehonpainon optimointi on eri kuin laihdutus, niin kyllähän se energiavaje on se keskeinen työväline silloin, kun halutaan sitä rasvamassaa tiputtaa. Kehon sitten taas, jos pyritään niin kuin siihen painovetoon, niin se on vähän eri ja sitten painolisäys, no sielläkin on energiamäärällä taas merkitystä, mutta se toteutus on tietenkin semmoinen, että maltillisilla ratkaisulla niin päästään siihen. Ja urheilijat niin eroavat muusta väestöstä, että se liikunta ei ole se yksi väline, millä voidaan. Ehkä sieltä joudutaan joskus jopa vähentää, mutta se ruokavalio on kuitenkin se keskeinen ja se voidaan tehdä fiksusti. Mutta siinä on kuitenkin se, että se voidaan tehdä paperille aika helpoksikin, mutta minkälaista keskustelua se urheilija käy vaikka pään sisällä ja mitä siellä kropassa tapahtuu, niin on sitten aina ihan oma. Ja sinänsä niin se, sitten välillähän se on sitä, että ehkä niin kuin, että se on vaan sit kokeilu. Ja siinäkin vaiheessa pitäisi niin kuin urheilijan kanssa käydä sitä keskustelua, että me lähdetään yhteisillä sopimuksilla kokeilemaan yhdessä asiantuntijoiden kanssa, mutta se, että kaikki vaihtoehdot pitäisi olla auki, että jos se näyttää, että se tuottaa ongelmia, niin se pitäisi purkaa. Jos se menee hyvin, niin voidaan jatkaa. Jos joku ei toimi, niin pitää muuttaa. Mutta se on niinku yllättävän haastavaa, että siitä tulee helposti niinku semmoinen liian määräävä tekijä, että nähdään, ja sitten muutenkin kun ihminen on ihminen, niin 70 kiloa on ok, mutta 69 parempi. Et se kehonpaino optimoinnista päästään vähän siihen, että mitä me ei oikeastaan edes tiedetä. Me haetaan muutoksilla muutoksia, eikä meillä ole mitään, että se optimointi jotenkin viittaa siihen, että meillä on joku meillä on tavoite, mihin me pyritään, ja sitten kun me päästään, niin se on se hyvä. Mutta sehän se tietenkään ei ole pointti. Otettaisiko vaikka tästä Rebekan haastattelusta seuraava 2 pätkää yhdistettynä, niin vähän seuraavia mietteitä näihin liittyvistä. Olen ehkä sitä mieltä, että mä tiesin sisimmissäni koko ajan, että mä teen asiat väärin ja että mä syön niin kuin liian vähän, koska mulla oli koko ajan nälkä. Mutta sitten se vähän niin kuin selättyi sillä, että mulla sen vähän aikaa kulki tosi hyvin ja mä koin olevan niin kuin elämäni kunnossa, niin kuin yleensä käy silleen, että sen vähän aikaa jaksaa ja voi jopa niin kuin tulla oikeasti sitä tulosta, mutta se ei ole niin kuin pitkäkestoista. Ja sitten niin kuin se keho sanoi yhtenä päivänä, tulin kipeäksi, sanoi itsensä irti. Periaatteessa siitä, että mä olin ihan huippukunnossa. Kaikki meni niin kuin ns. Niin kuin paperilla tosi hyvin, vaikka mä nyt olin koko ajan nälkäinen ja muuta. Ei ollut energiaa mihinkään muuhun kuin treenaamiseen. Niin yhtenä päivänä tulin kipeäksi ja sitten mä olin 3 kuukautta kipeänä, enkä palautunut siitä taudista. Ja en palautunut niin kuin sinä kautena ollenkaan. Ja sitten alkoi niin kuin uniongelmat ja tällaiset. Mutta eniten mä huomasin sen siitä, että tulin kipeäksi enkä tervehtynyt. No syöminen silloin oli tosi kontrolloitua. Mä punnitsin ihan joka ikisen gramman ruokaa, mikä meni suusta alas. Eli esimerkiksi 3 mansikkaa saattoi olla silleen, että ne meni sinne vaalle kans. Söin siis, niin kuin jos sanotaan, että hiihtäjällä on 4000 kaloria kulutusta päivässä, niin kuin voi olla niin kuin normipäivinä, niin mä söin vähimmillään 1200 kaloria, joka ei riitä siis yhtään mihinkään. Ja mä tiesin, että se on väärin, mutta mun pää oli siinä muodissa, että tää tehdään kunnolla ja tää tehdään nopeasti, mikä on siis aivan väärä tapa niin kuin lähestyä sitä, mutta annokset näytti tosi isoilta, koska mä pystyin huijata sillä, että mä täytin niin kuin koko lautasen pelkillä kasviksilla ja tosi niin kuin vähäkalorisella ruoalla, niin kukaan muu ei periaatteessa niin kuin ulospäin sitä huomannut edes, että ne ruokamäärät oli niin pienet, mitä ne oli. No minkälaisia mietteitä, onko aikaisempaan pätkään verrattuna jotain muuta? Ehkä itsellä tuli se, että tässä oli tietenkin taustatarina se, että omiin päin lähdetään ja tarpeet on oikeastaan koko projekti. Ihan turha riski, joka ei tuottanut hedelmää, vaan tuotti, mitä se tuottikaan, huonoja kokemuksia. Ja pitkäaikainen niin kuin sitten
projekti saada asiat paremmalle. Mutta tavallaan sekin, että jos asioita tehtäisiin hyvin, se olisi ohjattu, siinä olisi moniasiallinen asiantuntijatiimi ja nähdään, niin kun, että siellä on potentiaalia saada jotain parannusta. Mutta ehkä just se, että miten hän kuvasi, että jonkin aikaa hän teki ennätyksiä ja muuta, niin sekin, että vaikka tosiaan päästään sinne, mihin halutaan, niin jotenkin se aina se itsellä soi varoituskellot koko ajan, että okei, nyt menee hyvin, mutta onko mahdollista, että kohta menee sitten huonosti. Niin se oli niin kuin ehkä ensimmäinen, joka tuosta aiheesta tuli mieleen. Mutta ehkä peräänkuuluttaa sitä niin kuin semmoisen hyvin tiiviin seuraamisen tarvetta, että meni asiat hyvin tai hyvin, sit vähemmän hyvin, niin pitää aina seurata hyvin tarkkaan. Mulla oli ehkä ensimmäinen ajatus tässä, että me istutaan nyt tässä keskustelemassa painon optimoinnista huippu-urheilussa, niin tämä ei ollut painon optimointia huippu-urheilussa, ja mun mielestä on hirveän hienoa, että Rebekka avaa sen näin ja kertoo, ja me nähdään, kuinka se niin kuin on lähtenyt liikkeelle jo vähän vääristä lähtökohdista ja sitten se liusuu. Ja tosi kurjaa, että hänelle on käynyt näin, ja mä toivon, että sitten joku muu ehkä tämän jälkeen osaa tehdä toisin tai jättää tekemättä. Mutta on myös aika tyypillinen semmoinen kuva ja se diagnoosi, minkä takia tullaan lääkärille, niin se on usein se ei-kule. Tai just se sairastelu tai joku vammakierre tai vammat ei parane. Mulla nousi tästä vähän semmoinen niin kuin universaalimpi asia niin kuin tuosta terveellisestä syömisestä, että itse kun toimin jonkun verran tuolla junioriurheilussakin vähän muissa lajeissa, niin vanhemmille niin kuin se, että se mikä on meille terveellistä ei ole välttämättä urheilevalle nuorille riittävää. Että sä voit sen lautasen täyttää, mutta se ei voi olla, että se ei ollenkaan riittävä. Silloin kun me harjoitellaan paljon, me kasvetaan, kehitytään, että siihen energiansaantiin pitää aidosti kiinnittää huomiota. Ja sitten monella vanhemmalla voi olla oikeasti se ajatus, että nimenomaan, että urheilijan pitää syödä terveellisesti. Kun se ei ehkä ole niin, siis totta kai isossa kuvassa, riittävä, mutta että pitää turvata se energiansaanti. Niin, se on varmasti se keskeisin, että riittävä energiansaanti ja tietenkin vähän laji huomioiden, että mitkä siellä sitten nousee muut tekijät, mutta riittävä syöminen niin on se keskeisin, oli sitten laji mikä tahansa. Mutta sä oot ihan oikeassa siinä, että mun mielestä mä näen niin yksityisvastaanotolla paljon junioriurheilijoita ja siis nuoria lapsiakin, 10-vuotiaita. Ja siellä on aika vahva monilla vanhemmilla, jotka tarkoittaa tosi hyvää ja haluaa tukea sitä lasta, mutta siellä saattaa tulla jopa, että sano sinäkin nyt tälle Kalle Sinikalle, että pitäisi syödä terveellisesti, että paljon vihanneksia ja muuta. Ja niin kuin, mutta on myös terveellistä syödä riittävästi energiaa. Että tavallaan just se keski-ikäisen aikuisen terveellinen ei ole sama kuin kasvavan urheilijan. Kyllä. Joo, ja välillä sen näkee myös, että urheilijallekin iskostuu se mielikuva siitä, että se terveellisyys ohjaa sitä heidän niin kuin syömistä. Että omaksutaan lautasmallisuositukset sieltä keveestä päästä, että he haluaa syödä terveellisesti ja ajatella, että se tukee sitä urheilua. Ja sitten välillä se tietenkin niin kuin hänen tapauksessaan on sitten, että jos mietitään tämmöistä, että meillä on optimointiprosessi, niin siinä on niin kuin välillä yllättävänkin haastavaa saada se totuus selville, että mikä se on, että kun ei me voida mitenkään aukottomasti valvoa sitä urheilijaa, että mitä hän siellä arjessa tekee ja mitä hän ajattelee, niin sitten just tosiaan se semmoinen, niin kuin, ehkä se siinä niin kuin paras työväline siinä seurannassa kuitenkin on sitten se urheilijan kohtaaminen. Onko muuten tähän niin kuin keskusteluun jotain semmoista, ehkä sitä voitaisiin käydä vielä vähän sitä läpi sitä, sitten kun meillä on niitä painonvetoja, niin miten se eroaa vaikka sitten tämmöistä, jos kehon rasvamassaa pyritään vähentämään? No ihan sitä lyhyessä ajassa vähennetä rasvamassaa. Että se on niin kuin, painonvetoa. Sehän on sitä nesteen poistamista. Kyllä. Että kun me tiedetään, että glykogeeni sitoo 1 gramma glykogeenia sitoo 3 grammaa nestettä, niin sehän sieltä ensimmäisenä häviää. Kyllä. Ja se ei sinänsä ei siinä mielessä ole sitä painon optimointia, vaan se on nimenomaan painonvetoa. Ja sitten kun me muuten halutaan vielä nestettä pois hikoilemalla, niin se on tämmöinen lyhytaikainen ratkaisu. Kyllä. No miten se niin kuin yleisesti näet, että liittyykö siihen enemmän tai vähemmän vai saman verran riskejä? Niitä ei voi mun mielestä verrata. Ainakaan tällä lailla niin kuin mun näkemyksellä, niin ei me voida, ne on niin erityyppisiä, mutta että sellainen painonveto,
niissä lajeissa, jotka sitä tekee, niin se on monelle niistä urheilijoista myös hyvin arkipäivästä, jolloin ne on tottunut siihen. Ja se on usein vähän lyhyempi prosessi verrattuna tällaiseen, että ruvetaan vähentämään energiasaantia, joka sitten vaikuttaa palautumiseen pitkällä tähtäimellä ja muuta. Et mun mielestä nämä on hyvin erilaisia. Niin, eli lyhytaikaisempi ja ei ehkä perustu siihen energiavajeeseen korkeintaan ehkä osittain. Riippuu tietenkin tilanteesta, mutta sitten oma niin kuin kokemus, joidenkin urheilijoiden osalta on ollut se, että se painotavoiteluokka ei ole ollut ihan realistinen ja se on vaatinut sitten aika usein niin kerta kerralta enemmän toimia ja kontrollia ja aktiivista toimintaa ja sen, niin kuin se haastavuus lisääntyy kerta kerralta. Ja siitä on tullut ongelma, ja sekin olisi pitänyt jo alun alkaen miettiä, että onko sitten tämä se laji, tai jossain vaiheessa miettiä sitä, että onko se tämä luokka niin kuin se paras luokka sinulla. Sitten se on niin kuin johtanut haasteisiin, että jos rajoitetaan sitä syömistä, niin sitten se lyö vähän myöhemmin sit sormille ja sitten kilpailujen, otteluiden jälkeen paino nousee ja sitten joudutaan tiputtaa entistä enemmän painoa. Et sitä kautta ehkä joitakin, että jos ei pysty sillä niin kuin tavallaan ehkä helpommalla tavalla, eli nesteiden rajoittamisella, kuidulla ja hikoilulla, niin saamaan sitä painoa alas. Siinä ehkä sitten tullaan myös siihen, että jos sitä painoa joutuu vetämään tosi paljon ja ehkä vielä, että siihen menee aikaakin jonkun verran, niin mikä se suorituskykyvaikutus on, että sä et enää niin kuin palaudu siihen vaikka siihen ottelupäivään. Että se onkin varmaan semmoinen, mikä tulee näissä ääritapauksissa sitten ongelmaksi. Kyllä. Kuinka paljon aiheesta on tutkimusnäyttöä, että kuinka paljon, tiedän, että jossain rajat menee, että kuinka paljon voidaan tiputtaa painoa, mutta onko jotain semmoista suuntaviivaa? No, nyt mun täytyy sanoa, että mä en ole tässä niin kova asiantuntija, että pystyisin tuohon ottaa kantaa. Kyllä mä luulen, että sitä tutkittu on, mutta en kyllä osaa itse ottaa. Taitaa olla muistaakseni jotain 3-4% luokkaa, että voidaan tiputtaa ilman, että se vaikuttaa. Mutta tietenkin on yksilökohtaisesti ja riippuu siitä, että miten se punnitus ajoittuu siihen kilpailuun, että onko siinä tunti vai vuorokausi, niin kuinka siitä ehtii palautua. Mutta ehkä niin kuin siihen suorituskykyyn vähemmän vaikutusta sitten kuin sitten pidemmän. No entäs kuinka paljon olette työskennellyt näiden niin kuin sitten optimoinnin siellä toisessa päässä, että on tarkoitus ollut lisätä lihasmassaa, niin onko jotakin esimerkkiä? No mä oon ollut kyllä mukana muutamassa semmoisessa projektissa myös, missä on sitä nimenomaan sitä massaa, mieluiten lihasmassaa, mutta kuitenkin massaa haluttu lisätä. Ja taas tällainen lääkärin näkökulmasta niin tärkeää korostaa sitä, että vaikka se kuulostaa kauhean mukavalta ratkaisulta, että syödään hirveästi jotain hyvin rasvaista ja sitä niin sanottua roskaruokaa, nyt ei tarvitse miettiä sitä terveellistä ruokavaliota, niin sit sillä on muita terveysvaikutuksia, että rasvat ja verensokeri, sellaiset täytyy huomioida siinä, että sit jos aletaan hirveästi lisäämään sitä energiasaantia, niin täytyy pitää mielessä kuitenkin sit se niin kuin terveys siinäkin mielessä, että se ei ole pelkästään yksinkertaista sekään. Plus, että silloin on silläkin psyykkisiä vaikutuksia, että jos esimerkiksi just lajiin, sanotaan nyt vaikka joku purjehduskategoria tai joku vastaava, missä se, niin kuin sen lajin teknisten vaatimusten takia sitä painoa pitää lisätä. Ja jos on vaikka pienikokoinen naisurheilija, jonka yhtäkkiä pitää kasvattaa 15 kiloa massaa, niin se on mahdoton yhtälö monessa mielessä. Ja sitten sen lisäksi, niin kyllähän silloin urheilijaan se sillä niin kuin kehonmuutoksella, niin sillä voi olla myös negatiivisia vaikutuksia. Et se ei ole niin, että sitten vaan sanotaan valmentajan tai ulkopuolisten puolesta, että toi on sun tavoite ja sinne nyt. Niin tavallaan, että siinäkin on miettimistä, vaikka se kuulostaa helpommalta. Kestävyyslaissa on ehkä muutamassa niin kuin prosessissa ollut mukana, missä on pyritty, ei ehkä niinkään sitä massaa lisää, mutta enemmänkin ehkä sitä voimantuottoa saa parannettua, mikä monesti sitten, kun harjoittelua vähän ohjataan eri tavalla, niin tuo sitä että sitä lihasmassaa tulee lisää. Niin siinä on vaan huomannut, että siinä on kyllä, mä ainakin luullut, että kaikki on niin kuin, lähtökohdat ollut hyvät, mutta tosi paljon yksilöllistä vaihtelua. Toisilta se onnistuu, toisilta ei, kun kuitenkin harjoitellaan tosi paljon koko ajan. Että varmaan on tosi isoja yksilöllisiä eroja. Ehkä mennään vähän siihen samaan, mitä mä sanoin, että joillakin yksilöillä on tiettyihin lajeihin ehkä helpommin saavutettavissa se optimipaino, niin tässä ollaan niin kuin vähän samassa. Kyllä, samanlaisia havaintoja, että lihasmassa
se niin kuin reagoi, jos pyritään lisää voimaa ja lihasmassaa, niin erityisesti se lihasmassan lisääminen niin on hyvin paljon yksilöllisiä eroja. Toisilla se ei tunnu edistyvän yhtään ja siinäkin pitää tietenkin seurata, että kannattaako sitä tehdä. Mutta toki välillä sielläkin on sitten, että tehdäänkö riittävästi, että onko se siitä kiinni vai onko se niin kuin geneettinen tekijä, joka rajoittaa. Katja? Mutta voiko se liittyä lihassolujakaupmaan osittain, että miten se lihas sitten vastaa siihen? Siis voi toki, että kyllähän me tiedetään, että erilaisia lihassoluja on erilaisia niin kuin vasteita hypertrofisen harjoitteluun, kyllä. Mutta toki kyllähän esimerkiksi niin kuin hitaatkin solut kasvaa, mutta niin, että taas se voimatuottokapasiteetti on huonompi, että siinä on tämmöisiä eroja. Välillä tuntuu, että voisi kysyä urheilijalta, että tykkäätkö voimaharjoittelusta, niin siitä voi ennustaa, että tuleeko se projekti onnistumaan. Oikeastaan Katja, mietin itse tuossa, että onko jotain sellaista asiaa, jota haluaa keskustelua vielä tuoda, niin oikeastaan Katjalta otan semmoisen pienen kopin itselleni tästä. Että se just tavallaan se, että kun näistä aiheita käsitellään, ne on tosi herkkiä. Että vaikka tätä on nyt lähestytty moneltakin eri kantilta, niin se, että kuitenkin että ulkopuoleltahan näitä ei urheilijalle voi tulla, että se urheilijan pitää haluta sitä asiaa. Että se on se, että näitä ei voi valmennus tai muut kaataa sille urheilijalle. Että se mennään kuitenkin meillä on aikuisia ihmisiä, jotka saa viime kädessä itse määrittää se, mitä he haluaa ja mitä ei, mikä heille sopivaa ja mikä ei ole ok. Että sitä pitää niin kuin itsemääräämisoikeutta kunnioittaa, että se on niin kuin hirveän tärkeää. Että se ympäristö pitää olla myös se, että se viesti ei saa olla, varsinkin kun me tiedetään, että se painon merkitys monesti yliarvioida. Että sitten siinä on niin kuin valinnanvapautta. Vapaasti miettiä, että mikä olisi se asia, mikä veisi urheiluuraa eteenpäin ja se paino saa tai saa olla olematta se yksi asia. Ja mun mielestä on hirveän oleellista se, että taas mä toki tässä nyt toistan itseäni, mutta mun mielestä tämä on semmoinen asia, mitä voidaan tehdä olympialaisiin tai MM-kisoihin. Tämä ei ole se, mitä tehdään B-junioreiden futiksessa tai juniorisuunnistajalle vaikka junnujen EM-kisoihin, vaan tämä on aikuisen, aivan äärimmäisen huippu-urheilijan. Se vielä, kun sitten on tehty jo niin paljon, niin ehkä se viimeinen viilaus sinne. Kyllä, just näin. Tuossa julkaistiin viime vuonna IOC tämmöisen, olette varmaan lukenut tämän consensus statementin, tästä kehon koostumuksesta ja sen mittaamisesta ja sitten näistä suorituskykyvaikutuksista, niin kyllähän siinäkin tuli se, että me niin kuin yliarvioidaan sen painon merkitystä monesti. Että se tuli niin kuin selkeästi siinä esille. Et ehkä itse niin kuin ajattelisin, että se laaja analyysi pitää tehdä hyvin ja sen pitää pohjautua faktaan ja sitten mietitään, että onko se perusteltu. Se on niin kuin se lähtökohta. Kyllä. Ja sitten kun kokeillaan, niin pitää rehellisesti arvioida se, että toimiiko se vaiko ei. Olisiko näihin sanoihin niin hyvä päättää? Onko vielä jotain semmoisia aiheita, joita haluaisitte keskustella? Hyvin tiivistit. No niin. Kiitoksia kuulijat ja katsojat. Niin luulen, että aihe pysyy varmastikin tärkeänä ja jatketaan toisessa asiayhteydessä asian käsittelyä, mutta tältä osin niin voidaan päättää tähän.